Helsingistä Letterheaven kapteenilla ja numero 2 Harri Korpeen Porista tuolla todella hienolla T-boardilla vuosille 27 oleva roosteri. Ja Harrilla on niin paljon tehoa tuossa autossa, että hänen pitää olla todella varovainen tällä ensimmäisellä kierrolla. Ajosuoritusta, eli palla ajetaan tiskiin kyllä tuossa lähdössä enää maaliin saakka. Ja siis sitten, oliko 120 Y, vaikka ratkaisevat 21, lappu tuli tuolla asemassa, viime johtoon naisesta Italiassa. Ihan totta, ja nyt tulee semmoinen viikollisen reisin tiedon, kaikki hankintaan ovat itse rakentaneet tämmöisen kohdakuljettajan traktorin, eikä suoraan tekniskuun ja sitten jarrutellaan ja rauhoitellaan ja 5,210. Kyllä jää nopeuskin aika hyvä 2.